ihanaa. Siis mä oon nyt... Mä olin pitänyt tänne... Mitä pari kertaa ennen sitä onnettomuutta, ja sit on höykännyt aika silleen... No väliin niinku... Pikkuhiljaa nostettu kuntoon. Nyt mä olin pitänyt tänne viime viikolla. Torstai. Perjantai käsin maassa kävelee. Joku keskiviikko meni kentällä. Torstai on hyvä. Perjantai ihan kaksi tuntia. Joo, joo, mutta vähän pikkuhiljaa saa sitä. Niin, niin, niin kaksi, joo. Tota, niin minkä tasot noi ryhmät oli, että onks niinku järkevää laittaa ne kulmat ja kapeet tähän nyt? No, on niinku niitä sitten mennyt. Sitten on syötä, että jatkaa mun näkökulmaa. Kyllä, kyllä. Ja koska mä en nyt viittinyt ottaa mitään bronxia enää ehkä tuolta, mutta tähän. Kaksi oli jo lapset periaatteessa tuohon kouluun, mutta se on vähän. Onko kuitenkin 23 ja 19? Ehkä niitä on tulos tuolta seuraavia. No on. Sä pääset testoon.